Tässä on Teheranin suuren basaarin pääportti. Kauppaa on käyty muurien sisällä yli 200 vuotta. Ostoskuijia löytyy toistakymmentä kilometriä. Asiakkaitakin on, mutta kaupankäynti on vuoden aikana rajusti laskenut. Food first, home second. This luxury things in the last. Talouspakotteet purevat etenkin Iranin keskiluokkaan, perheyrityksiin ja kauppiaisiin, niihin perheisiin, jotka joutuvat elämään omalla työllään ja palkallaan. Rahan arvon romahdus näkyy hyvin selvästi täällä Teheranin vanhassa maineikkaassa basaarissa. Jo kolmannessa sukupolvessa mattoja kauppaava Mehdi Gazvinian viettää iltapäivänsä yksin ilman asiakkaita. Seinillä on kaikenhintaisia mattoja, mutta arvokkaimmat ovat kuin jalokiviä. Iranin ydinohjelman vuoksi moneen kertaan kiristetyt talouspakotteet sulkivat vuosi sitten rahansiirrot ulkomaille ja kauppa romahti. Inside Iran we mix religion with the economy. These are very bad things for other countries, I think. We should divide them and we should put the people that have enough information and they know what they should do. Lähes miljoonalla huippurikkaalla iranilaisella on tilit Dubaissa. Heidän omaisuutensa arvo kasvaa samaa vauhtia kuin riaalin arvo laskee. Rikkailla on ennakkotieto politiikan suunnasta. If you have connection in Iran, yes, you are successful. Okay? If you don't have connection, okay, you have to spend difficult time. Pakotteiden takia tavallisen kansan kekseliäisyys on huipussaan, koska yhdellä työllä ei Iranissa enää perhettä elätetä. Normally in our business I don't sell just carpet. I have to sell, go to buy gold to sell them or to buy dollars to sell them because like this I can earn money. Mattokauppias Gazvinian ei aio äänestää huomisissa vaaleissa. Uskonnollinen johto on valinnut mieleisensä ehdokkaat, eikä Gazvinian halua heidän takiaan liata sormiaan äänestysmusteeseen.